Oliko sä opiskellut elektroniikkaa? No, joka tapauksessa meillä olisi tässä yksi iPhone 4, mistä pitäisi lukitusnäppäin korjata. Ja me voitaisiin samalla näyttää se tälle meidän harjoittelijalle. Onko sä valmis? Aloitetaan. Ennen varaosien tilaamista varmista oman laitteesi malli. iPhone 4 tunnistat siitä, että laitteen kyljessä on 1 musta raita ja 4S:ssä 2 mustaa raitaa. Tähän projektiin tarvitset monenlaisia työkaluja, joista kaikki tarvittavat löytyvät valikoimassamme olevasta työkalusetistä. Aloita irroittamalla pohjaruuvit. Irroita takakuori liuuttamalla sitä ylöspäin. Irroita akun ruuvi ja ota liittimen alta maadoituskappale talteen. Kampea akku irti esimerkin mukaan. Irroita latausliittimen suojalevy ja kameran vieressä oleva FPC-suoja. Irroita emolevyssä kiinni olevat liittimet, mutta esimerkistä poiketen vältä metallityökalun käyttämistä. Irroita seuraavaksi kaiutinta ja emolevyä kiinni pitävät ruuvit. Ota kaiutin irti. Muista ottaa SIM-telakka ulos ennen emolevyn irroittamista. Aloita emolevyn irroittaminen alaosasta, kuten esimerkissä. Irroita värinähälytin, jonka jälkeen pääset käsiksi kaikkiin kulmaruuveihin. Löysytä 6 näyttöä kiinni pitävää ruuvia. Voit helpottaa näytön irroittamista lämmittämällä sitä ensin. Kampea näyttö irti. Lukitusnäppäimen johtosarja on kiinni 2 ruuvilla sekä 2,5 teipillä. Siirrä tarvittaessa vanhasta johtosarjasta osia uuteen. Asenna johtosarja paikalleen siten, että ruuveilla kiinnitettävä muoviosa laitetaan paikalleen viimeisenä. Auta johtojen läpivientiä varovaisesti sormella. Asettele näyttö varovaisesti paikalleen siten, että rungon ja komponentin väli on tiivis. Kiristä löysytetyt ruuvit ja asenna kulmaruuvit. Aseta emolevy paikalleen yläosa edellä ja varmista, että kamera ei jää koholle. Tässä vaiheessa voit laittaa emolevyn parilla ruuvilla kiinni. Asenna värinähälytin. Kiinnitä kaiutin ja varmista, että kaikki antennin pinnit istuvat rungossa olevalle alemmalle tasolle. Kiinnitä kaikki emolevyn liittimet. Noudata erityistä varovaisuutta antennin liittimen kanssa. Aseta FPC-suoja paikalleen ja kiinnitä ruuvit. Asenna latausliittimen suojapelti. Tämän jälkeen pääsetkin jo asentamaan akkua. Ennen akun liittimen asentamista muista asettaa maadoituskappale paikalleen. Liuuta takakuori paikalleen. Tiukan takakuoren saat kiinni näin. Noniin, osasitko sä tehdä ton ihan itse? Jos sulla on jotain muuta kuin kaviot, niin paina tykkää. Jos sä haluat näitä videoita jatkossa lisää, niin paina tilaa.
ja käy kommentoimassa tätä meidän Facebook-sivulla. Miksi sä hait meille harjoittelua?